Tuossa säveltäjä Perttu Haapasen kanssa keskustellessani kävi jo ilmi, että kyseessä oli sarjallisuudessa nimenomaan varsinkin, oli kyseessä aika vahvastikin vastareaktio. Mutta vastareaktio mihin? Haluatko, Juhani, avata tätä, että mistä tässä nyt oli kysymys tässä sarjallisuudessa? Joo, siis varmaankin niin kuin osittain vastareaktio ja osittain myöskin niin kuin tällaisen jatkuvan uuden kehittämisen tradition jatkaminen yhä uusien aluevaltausten suuntaan. Vaikea sanoa, missä määrin tässä voi vetää edes näiden väliin tiukkaa rajaa. Jatkoa aikaisemmalle sarjallisuus on ehdottomasti siinä mielessä, että se ikään kuin vie pitemmälle tämän Wienin toisen koulun dodekafonian, eli 12 säveljärjestelmän, jota Schönberg ja Berg ja Webern olivat kehittäneet ennen toista maailmansotaa, jonka keskeisenä tavoitteena oli pyrkiä löytämään uusia teitä ulos perinteisestä eurooppalaisen taidemusiikin duurisointujen ja mollisointujen varaan rakentuvasta harmoniasta, näin hieman yksinkertaistettuna. Ja he pääsivät tähän keinovalikoimalla, joka edellytti sitä, että pyritään pakottautumaan käyttämään tasaisesti kaikkia oktaavin 12 säveltä. Järjestetään jonkunlaiseksi sarjaksi, eikä niin kuin ääritapauksessa suostuta käyttämään säveliä ennen kuin ne on kertaalleen käyty lävitse nämä 12 säveltä. No, nyt sitten toisen maailmansodan jälkeen Pierre Boulez ja Stockhausen ja eräät muut kokivat vielä suurempaa tarvetta lähteä niin kuin avaamaan entistä enemmän uusia polkuja. He halusivat niin kuin päästä eroon Boulezin sanoin kaikista tradition painolasteista, mitä voi olla. Oli se sitten kuviointia, fraseerausta, teoksen ison mittakaavan rakennetta. Ja he löysivät siihen keinon siitä, että entäs jos aletaan järjestää musiikin kaikkia parametreja, ei pelkästään sävelkorkeuksia, vaan sävelten kestoja, sävelen soittotapaa, voimakkuutta ja niin edespäin samalla tavalla tällaisiksi sarjoiksi, joilla niin kuin tavallaan rakennetaan, Boulezin sanoin, otetaan vapaaehtoisesti itselle pakkopaita, joka estää jatkamasta niin kuin aikaisemman musiikillisen koulutuksen opettamana vanhojen maneerien toistamista. Tätä voisi ehkä niin kuin sanoa, että Boulez ja kumppanit otti vapaaehtoisesti jonkunlaisen musiikillisen sytostaattihoidon päästäkseen eroon tradition painolasteista ja voidakseen niin kuin vapautua kokeilemaan jotain aivan uutta. No, tämä tämmöinen, Boulezhan sanoi, että kaikki operatalot on niin räjäytettävä. Tässä on tämmöinen niin kuin toisen maailmansodan jälkeisen jälleenrakennuksen tunne vahvasti tämmöisessä, että lähdetään todella niin kuin kaikki musiikin tekijät räjäyttämään palasiksi ja rakentamaan uudelleen, mutta Malla, eikö jo esimerkiksi äsken kuullussa Meriläisen kappaleessa ja tässä nytkin kuullussa Crawford Segerin kappaleessa, joka on toki ennen sarjallisuutta sävellettyä musiikkia, niin kummassakin hyvin vahvasti soi traditio ja semmoinen, että ikään kuin että jatketaan tietyllä tavalla semmoisia musiikillisia piirteitä, jotka kuitenkin sit meille ihmisille on tuttuja. Kaikkea ei ole aloitettu aivan puhtaalta pöydältä. No eihän siis missään nimessä kaikkea voi täysin räjäyttää, koska me ollaan kaikki ympäristömme ja vaikuttimiemme tuotteita. Että se vanhojen manereiden toistaminen on näin esiintyvälle taiteilijalle harvinaisenkin tuttua. Mun mielestä on hyvä pitää mielessä sellainen, että kun puhutaan uudesta musiikista ja siitä, kuinka siellä on paljon sääntöjä, varsinkin sarjallisuudessa mennään niin kuin tarkan rigidisti eteenpäin, niin onhan niitä sääntöjä aina ollut. Ja hyvin voimakkaasti varsinkin kirkko on sanellut harmonioiden käytöstä ja äänenkuljetuksesta ja muusta, että tavallaan sellainen, mikä meille kuulostaa ihanan pehmeältä ja soljuvalta siltä perinteiseltä klassiselta musiikilta, niin se kuulostaa tutulta ja ihanalta vaan siksi, että meille on syötetty sitä niin paljon pidempään kuin tätä modernismiksi luokiteltavaa musiikkia. Ja sitten taas mitä tulee niin kuin karaktereihin, siihen perimmäiseen syyhyn, miksi musiikkia kuunnellaan, miksi sitä soitetaan ja miksi sitä kuulijat nauttivat, on se, että musiikki, kuten kaikki muukin taide, niin sehän pyrkii välittämään tunteita. Ja se pyrkii välittämään impressioita siitä, mitä mahdollisesti sen musiikin esittäjä tai tuottaja on
on kokenut itse ja koskettamaan ihmisiä, ehkä jopa muokkaamaan ajatuksia. Niin kyllähän se, kaikki tässä on ikään kuin semmoista paluuta siihen luonnollisuuteen. Vaikka pyrittäisiin räjäyttämään oopperataloista, niin se kuitenkin se perimmäinen tarkoitus on kommunikaatio ihmisten välillä. Mainitset karakterit, ja Usko Meriläisen yhteydessä usein puhutaan siitä, miten hänellä oli itse asiassa aivan oma karakteritekniikkansa, jonka puitteissa hän sävelsi. Voitko kertoa meille, mitä nämä karakterit nyt, siis mitä ne musiikillisessa merkityksessä ovat? No se Meriläisen karakteritekniikka mun mielestä varsinkin nyt tämän Huiluveden peiliteoksen suhteen on, ikään kuin hän käyttää siis tavallaan sarjoja ja semmoisia kenttiä. Mutta ne on hänen tapauksessaan, niin kuin hän sanoikin, että hän luotti siinä vaiheessa tuotannossa enemmän semmoisen intuition voimaan. Ja se oli hyvin semmoinen ikään kuin rapsodinen toikin teos, että siinä on paljon elementtejä, jotka kuulostaa siltä, että mä olisin voinut sattumanvaraisesti valikoida sävelten järjestyksen, mutta näin nyt ei tässä tapauksessa ollut. Ja mä en usko, että Meriläinen olisi päätynyt tällaiseen ikään kuin hyvin improvisatoriseen sävellystapaan tai tuotantoon, ellei hänellä olisi ollut sitä pohjaa sarjallisena säveltäjänä aikaisemmin. Mutta tämä mun mielestä niin kuin kaunilla tavalla tuo esiin sen, että miten hänenkin tapauksessaan nyt sitten se perinne ja se painolasti ikään kuin sarjallisuuden muodossa, eikä sen niin kuin traditionaalisen koulutuksen merkeissä pelkästään, niin vaikuttaa kaikki siihen, millainen se lopputulos on ja mihin suuntaan me kehitytään. Ja kehityksen suunta aina välttämättä, vaikka kokeiltaisiin jotain täysin uutta, ei tarkoita sitä, että mennään semmoiseen futurismiin ja luonnottomuuteen, vaan se voi ikään kuin olla sitä, että ympyrä sulkeutuu. Eli tämmöinen niin kuin kääntyminen kohti muunlaisia traditioita, itse asiassa Meriläisenkin tapauksessa kaiketi on myös jonkinnäköistä aistittavissa, jonkinnäköistä sanotaan vaikka orientaalia vaikutusta tai jotain semmoista, siinä on huilu, joka on eri kansojen soittimena, tunnetaan ympäri maailmaa ja siinä haetaan erilaisilla soittotekniikoilla erilaisia sointeja, niin voiko sanoa, että näiden eri traditioiden synteesi. Musiikkihan aina syntyy, taide syntyy eri niin kuin puolilta tulevien virtausten synteesinä, niin sarjallisuus Usko Meriläiselle 1980-luvulla oli yksi traditio, yksi tapa tehdä muiden joukossa. Ihan varmasti, ja se on varmaan ollut samanlainen pankin räjäyttäjä kuin Pariisin maailmannäyttely aikanaan 1800-luvun puolella, että ollaan keksinyt, ahaa, että näinkin. Tätäkin kautta sitä asiaa voi lähteä lähestymään ja muokkaamaan oman näköiseksi. No, tartun yhteen termiin, jonka Malla nyt sanoit, ja heitetään pallo tästä Juhanille. Mainitsit futurismin, ja tässä on niin kuin, jos futurismia ajatellaan, sehän on varsinkin niin kuin ennen toista maailmansotaa niin kuin hyvin tämmöinen niin kuin vallalla oleva eteenpäin katsova, tulevaisuuteen uskova ilmiö, mutta eikö sarjallisuus nimenomaan ole tämmöinen niin kuin vahvan tulevaisuuden uskon niin kuin ilmiö? Joo, kyllä mä kokisin, että se on ehkä niin kuin jotain heijastumaa tällaisesta yleisestä toisen maailmansodan jälkeisestä ajan hengestä. Et siinä vaiheessa, kun nämä pahimmat maailmansodan jälkeiset rauniokasat oli saatu raivattua ja päästiin niin kuin 50-luvun alkuun, niin viimeistään silloin ainakin minä koen, että niin kuin eurooppalaisen tai länsimaisen kulttuurin läpi kulki niin kuin laidasta laitaan aivan suunnaton optimismin ja edistysuskon aalto, joka kantoi, niin kuin, varmaan voisi sanoa, että kantoi niin kuin sellaisenaan noin vuoteen 68 asti, jolloin sitten aalto murtui ikään kuin rantakallioita vasten ja seuraukset sitten lähti hajoamaan erilaisiin suuntiin. Mutta siinä oli sellainen parinkymmenen vuoden jakso, jolloin niin kuin erilaisten uusien tekniikoiden, teknologioiden, ajattelutapojen ja niiden joukossa myös tällaisten niin kuin hyvin formaalien keinojen käytön, niin kuin esimerkiksi sarjallisuuden kanssa on kyseessä, niin rooli oli merkittävä. Tätähän tapahtui siis niin kuin monella tieteenalalla yllättävissäkin paikoissa, niin kuin muistetaan vaikka jostain ranskalaisen Claude Lévi-Straussin antropologiaan tuomasta strukturalismista. Strukturalismi löysi niin kuin vahvasti eri muodoissa tietä kielitieteeseen ja
niin edespäin. Että tässä oli niin kuin tällaisia optimismin sävyttämiä, mutta myös niin kuin monilta muilta piirteiltään samantapaisia tai jotenkin saman hengen kannattelemia piirteitä kulttuurikentässä niin kuin tieteestä taiteeseen ja kaikessa siinä välillä. Sarjallisuudessa tietysti ja itse asiassa näiden visualisointien myötä se osittain myöskin tässä ehkä kirkastuu vielä, että kun puhutaan dodekafoniasta ja sarjallisuudesta, niin se on 12 sävellisyyttä ja tavallaan 12 järjestelmää. Sehän on tavallaan niin kuin matemaattisia funktioita 12 järjestelmällä, ei 10, vaan 12 järjestelmällä. Ja miten niin kuin matemaatikon näkökulmasta, millä tavalla tämä sarjallisuuden matemaattisuus näyttäytyy sulle, Juhani? No se näyttäytyy niin kuin ehkä yleensäkin. Tämähän on perinteinen klisee, jossa on kyllä minusta myöskin niin kuin vinha perä, että on olemassa jotain tällaisia niin kuin mielenkiintoisia yhtymäkohtia matematiikan ja musiikin välillä. Tätä en niin kuin käy millään tavalla kiistämään. Ne on jotenkin niin kuin, ainakin minulle henkilökohtaisesti niin kuin hyvin metatason asioita. Ne ei ole niin kuin siinä musiikin pintarakenteessa. Ne ei myöskään ole sitä sarjallisuuden osalta. Et toki sarjallisuuden keinovalikoimassa on tällaisia niin kuin, matemaattisia ja pseudomatemaattisia komponentteja mukana, mutta siinä määrin, kun ne on matematiikkaa, ne tuppaa olemaan aika mielenkiinnotonta ja triviaalia matematiikkaa. Ja toisinpäin taas sitten ei ole niin kuin myöskään niin kuin monimutkaisen tai niin kuin matematiikkana mielenkiintoisen matematiikan vientiä musiikin puolelle erityisesti nähty. Ne on viime kädessä kuitenkin niin kuin pintarakenteeltaan, jos voisi ajatella, onko tämä nyt niin kuin järkevä ilmaisu, ne on hyvin erilaisia asioita, mutta joku sellainen niin kuin alla oleva erityyppisen loogisuuden tunne, ainakin niin kuin minulle tulee, ei sitä nyt voi ehkä niin kuin synesteettiseksi sanoa, mutta loogisesti musiikin logiikkaa seuraten loogisesti etenevä teos niin tuottaa niin kuin, jollain hyvin fundamentaalisella tasolla samanlaisia tuntemuksia kuin tyylikkäästi etenevä looginen päättely tai matemaattinen päättely. Mutta mä en niin kuin missään tapauksessa haluaisi niin kuin, antaa sellaista kuvaa, että ne niin kuin, sarjallisuuden tällaisen niin kuin, varsin viime kädessä yksinkertaisen formaalin pyörittelyn puolella olisi näiden sarjallisten teosten varsinainen pihvi. Niiden varsinainen pihvi on siinä, miltä ne kuulostaa musiikkina. Ei siltä, että minkälaisia apuneuvoja ja apukeinoja säveltäjä on käyttänyt päästäkseen siihen lopputulokseen. Malla, miten tämä tuntuu ja vaikuttaa muusikon näkökulmasta? Onko muusikolla, miten paljon muusikolle on arvoa siitä, että pääsee jollain tavalla kiinni sen säveltäjän sinne työpöydälle, että minkälaisia lukuja siellä on pyöritelty? No, se voi joissain tapauksissa auttaa esimerkiksi tulkintaa ihan ratkaisevasti, että jos tuntuu, että jonkun teoksen muotoilu ei ihan tunnu, että ei tämä nyt oikein istu, niin totta kai se sellainen tarkempi analyysi siinä on silloin paikallaan. Mä kuitenkin sanoisin, että heti kun puhutaan semmoista musiikista, missä kuitenkin sit on niitä ikään kuin ulkomusiikillisiakin viitteitä, niin ihan erityisesti se on vähän sama asia, niin kuin me keskusteltiin tuossa Juhanin kanssa ennen tätä konserttia, olimme kumpikin tahoillamme päätyneet tavallaan samanlaiseen mieli- tai kielikuvaan. Että se on vähän sama mulle seurata sarjallista teosta kuin, että jos mä kuuntelisin tai lukisin runoa. Et mun ei tarvitse välttämättä nyt ihan ymmärtää, että onko se jambi vai trokee vai mitä siellä mahdollisesti tapahtuu, mutta kuitenkin mun niin kuin estetiikan tajuun vetoaa ja mua viehättää se, että mä tunnen, että siinä on niin kuin tietty rakenne, mitä mun ei sen tarkemmin tarvii osata analysoida. Vähän niin kuin rakennustaiteessa, että mun ei tarvitse tietää, kun mä ihastelen hienoa rakennusta, että miten ne kaarimuodot siellä pysyy. Ja kuitenkin mä uskoisin niin, että koska matematiikka ei ole vain ihmisen keksimä asia, vaan se on meitä ympäröivässä todellisuudessa läsnä ihan joka ikisessä asiassa, niin ihmisellä on varmaan semmoinen liskoaivon tai selkäytimen niin kuin luontainen viehätys matemaattisesti loogillisiin asioihin. Tuosta tulee itse asiassa mieleen yksi, mistä me kanssa ehdittiin tässä keskustella ennen konsertin alkua. Että myöskin sellainen asia, missä varmaan meillä joku niin kuin primitiivinen asia aivoissa on, joka saa tietynlaiset ilmiöt vaikuttamaan miellyttäviltä ja rauhoittavilta, niin löytyy myöskin
sarjallisestakin musiikista. Mulla niin kuin kävi tässä tänään niin kuin, mielikuvana, kun kuuntelin tuossa ennen tänne musiikkitalolle lähtöä, niin muutama saman aikakauden kappaletta. Näissä modernismin kappaleissa on usein tuntuu esiintyvän sellainen tunnelma, että tapahtuu jotain monimutkaista, mutta viehättävää, kaoottista. Eikö niin? Sellaista, niin kuin, jota me myöskin usein ihastellaan, kun tuulen pyörre pyörittää pakkaslunta ilmassa, tai syksyn lehtiä, tai joku hurja vesiputous tai koski saattaa olla sellainen, että sitä saattaa edetä pitkäksi aikaa katsomaan. Ja näissä kaikissa tapauksissa me itse asiassa seurataan niin kuin täysin deterministisesti etenevää kaoottista prosessia, joka jollain tavalla niin kuin on viehättävä. Niin tämä on itse asiassa niin kuin yksi lopputulema näiden sarjallisten sävellyskeinojen käytöstä. Jos ne tuottaa monimutkaista tulosta, niin ne käytännössä tuottaa niin kuin tietyllä tavalla miellyttävää determinististä kaaosta. Tämä on niin kuin ehkä yksi sellainen tapa, millä niitä voi myöskin ajatella kuuntelevansa. Että lainatakseni niin kuin, suomalaisten säveltäjien erinomaisesti nimeämää moderniin musiikkiin keskittynyttä sävellysyhdistystä Korvat auki. Se on oikein hyvä neuvo näiden uusien teosten kuunteluun. Vailla ennakkoluuloja. Vailla ennakkoluuloja. Tässä on toki taustalla myös se niin kuin vahva 1900-luvun muissakin taiteissa ja varmaan, no ainakin taiteessa näkynyt reaktio elämän ja yhteiskunnan ja meidän niin kuin elinpiirimisen, missä me eletään kaupungeissa ja miten paljon sitä tavallaan kaikkea sitä tietoa, informaatiota ja tapahtumia ja kaikkia meidän aisteihin tulee, niin kyllähän tämä väkisin niin kuin heijastuu taiteisiin. Mulla tuli mieleen tuosta tämä Schönbergin tunnettu tai lainaus, jonka Juhani taisi tuossa juuri näissä keskusteluissa ennen mainita, että häntä sapetti se, että minkä takia ihmiset aina puhuvat ja ovat kiinnostuneet siitä, että miten ne kappaleet on tehty. Et eikö voisi olla parempi puhua siitä, että mitä ne on, mikä siellä se on, että miltä se tuntuu ja miten se vaikuttaa? Näin juuri, ja siis tietysti mielessä tietenkin tämä, niin kuin mitä me ollaan päätetty tämän konserttisarjan visualisoineilla tehdä, niin on vähän kaksipiippunen asia, että mehän nyt ollaan kiinnittämässä nimenomaan omalta osaltamme huomiota siihen, että miten näitä kappaleita on tehty. Mikä on niin kuin vähän sama kuin mennä katsomaan renessanssimaalarin työpajaan, että onko siellä kuinka paljon perspektiiviviivapiirustuksia, jotka sitten peitetään öljyväreillä. Ja se, että onko tämä niin kuin kuinka hyvä asia tai kuinka huono asia kiinnittää tähän huomiota, niin ei ole tietenkään ihan selvää. Ensisijaisesti olen sitä mieltä, että näitä kappaleita pitäisi kuunnella niin kuin lopputuloksina, mutta toisaalta se, että me lähdettiin myöskin tuomaan näitä visualisointeja, niin kyllä sen taustalla on se, että sitten kun näistä kappaleista oppii pitämään, niin näistä on erittäin mielenkiintoista myöskin nähdä, miten niitä on tehty. Ihan samalla tavalla kuin taideteosten kanssa jossain vaiheessa yleensä taiteeseen perehtyvä ihminen alkaa kiinnostua myös siitä, että miten maalaukset on tehty tai miten, tai ainakin on hyvin mahdollista kiinnostua siitä, tai miten arkkitehtuurin sisäiset piirteet toimii.